Tuleeko jo paskat housuun? VT sanoo. Nyt saat paskaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin lähdetään. Heti kun heinäkuu alkaa, mä pistän boikottiin sipsit niin, että lähtee. Enemmän kuin laki sallii. Enemmän kuin VT sallii. Nyt kyllä vitu. Pizzat lähtee käsistä kun Annikin tähden saatan. Kiitos vielä kerran se tekstiviestistä saatan. Joo. Tämä ei ollut edes 0/5, 0,000/5. Tästä muutamat vain maistaa. Mutta kyllä en oo semmonen herkkuperse. Joo. 0/5. Jaffa keksii. Tulee VT:lle kalliiksi. Sokeri, voi tai kaneli. Nythän menee naaparin alta luikauselta. Joo. 0/5. Jaffa keksii. Tulee VT:lle kalliiksi. Rikkaat ostelee ja köyhät katselee. Alkaa kyllä hermotteleen. Tästä se lähtee. Shake. Taitaa teillä kirjoittajilla olla itsellä Frankille X. Joo. Kyllä se puuro miehen tiellä pitää. Sen mä tiesin. Juu. Banaania tulee sitten niin saatanasti, jos haiskahtaa. Kautta, missä tällaisia saa? Voisi tästä muutamat vain maistaa. Mutta kyllä en oo semmonen herkkuperse. Joo. 0/5. Jaffa keksii. Tulee VT:lle kalliiksi. Sokeri, voi tai kaneli. Nythän menee naaparin alta luikauselta. Joo. 0/5. Jaffa keksii. Tulee VT:lle kalliiksi. Rikkaat ostelee ja köyhät katselee. Alkaa kyllä hermotteleen. Tästä se lähtee. Shake. Näihin kuviin ja tunnelmiin lähdetään. Shake. Joo. Shake.